käsken, nyt mä olen kasvanut. Ja kiitos kaikille, jotka on mua jaksanut. Mä myönnän, en oo aina ollut niitä helpoimpia, mut mitä välisillä enää mitä me oltiin. Joka vuosi sain kun kattoo edellisiä vuosia, huomaa miten sit on oikeesti ollut niin nuori, niin lapsi ja niin epäkypsä. Mut omasta mielestä ei tarvi hävetä enää yhtään. Yläaste loputtuu mä viimeinkin tajusin mitä elämältä halusin. Vaik pari vuotta sit mä näin välitteeni pentuna. Lyhyessä ajassa kuitenkin ehdin vanhentua. Ja pikkuhiljaa onkin löytämään sisintäni. Ei se pikkupoika sisältä mihinkään hävii. Se pysyy siellä eikä sitä pysty muuttaa. Tässä mun lapsuus, mä jaoin sen nyt sunkaan. Mä jään kiinni niihin muistelmiin. Kaivaan sitä kun ei ollut mitään suurempia. Niin se aika meitä täällä kuljettaa. Loput jokainen meistä siivet selkään saa. Vuodet vieri nyt ja mä olen kasvanut. Ja kato kuka seisoo ylpeänä tässä nyt. Se sama räkänokka joka silloin kiusasi. Muistat varmaan miten niitä tyttöjä jahtasin. Joo, mä olin aika villi. Se täytyy kyllä myöntää, juoksin aika kiinni. Ja tässä mä nyt olen, katoin muistoa silmin. Ja anna sun kanssa ota musta kiinni. Hyvän kasvatuksen sanen musta tuli tällainen.